Kyllä tämä teemavuosi minulle kertoi sen, että Ylessä nyt oikein hienosti ja syvällisellä tavalla on myöskin ymmärretty nämä laajat liikuntaan liittyvät tavoitteet koko yhteiskunnassa ja osattu tällä ohjelmakokonaisuudella tuoda eri kohderyhmiin liittyvät haasteet ja mahdollisuudet esiin. Liikunnasta ja urheilusta näkyy yleensä se näkyvin osa jäävuoren huipusta, eli huippu-urheilu. Minkälaisen kuvan liikunnasta ja urheilusta teemavuosia teidän mielestänne antoi? No nyt se antaa sen kuvan kyllä koko moniarvoisuudessaan, että tätä ei tietysti pidä irrottaa muusta Ylen urheilutuotannosta, että siellä on hienoja huippu-urheilutapahtumia ja sitten siellä on eri muodoissaan nyt näiden viiden ohjelman kautta tuotu tämä suomalaisen arjen liikunnan riemu, haasteet, ongelmat, mutta myös mahdollisuudet sitten esille ja kuvattu niitä eri keinoja niin nuorille kuin vanhoille miehille ja naisille ja niin edespäin. Miten odotat omasta leiristä, eli Suomen liikunnan ja urheilun leiristä, erilaisista lajiliitoista, erilaisista muista yhteisöistä, että miten ne tarttuvat tähän haasteeseen, mihin Yle tarttui tämän teemavuoden puitteissa? No hienoa olisi tietysti saada semmoinen oikein tervehenkinen kilpailu, että monet lajit ja kaikki toimijat haluaisivat tulla entistä enemmän yhteistyöhön mukaan tätä laajaa liikunnan kenttää viemään eteenpäin.